Moikka moi! Tällainen käsivaraisesti nyt teen tällä hetkellä. Meillä olisi nyt tarkoitus aloittaa käytävä mattoa, kun ontelokudetta jäi. Niin ajattelin, että tehdään siitä tämmöistä Isla-nimistä mattoa. Ja koukkuna mulla on 5 millin virkkuu. Kuvio pitää olla 6 jaollinen. Aloitus tehdään kiinteillä silmukoilla, siis ketjusilmukoita siis joo. Sori. Ja niitä tehdään oman mielen mukaan se leveys, minkä levyisen maton haluaa tehdä. Eli kunhan vaan muistaa, että se on 6 jaollinen. Ja mulla on tässä aloitusvärinä ollut vihreä. Mä en tiedä näkyykö se kuinka hyvin. Ja mä oon nyt 3. kerrosta tässä tekemässä. Eli se tehdään niin, että kaikki muu, tää koko kuvio tulee pylväillä. Eli tää on tosi helppo. Ja tää, missäs mun reunani menee, katsotaas. Etsitään. Missä se menee? Tuolla. Niin täällä, kun on tehty tää aloitusketju, niin 3. pylvääseen tai aloitusketjuun koukusta aloitetaan tekemään pylväitä. Eli se on ollut mulla tossa. Oho, missä mä nyt menen täällä kamerani kanssa. Noin. Sitten tehdään 1 pylväs. Vedetään kerran koukusta läpi. Ja sitten se toinen kerta kun tehdään, niin siinä vaihdetaan sitten tämä väri. Taas tehdään 2 pylvästä. Ensimmäinen kerta tehdään tällä värillä ja seuraava taas tällä seuraavalla värillä. Eli näin me mennään koko kierro tai toi rivi. Kunnes me ollaan tuolla toisessa päässä, niin yhtä silmukkaa ennen jätetään toi kuvioväri niin sanotusti pois. Eli näkyisiköhän se? Eli mulla näkyy se sitten täällä, koska tää on niinku se, mikä tää on, niin sanottu pääväri. Tässä nyt varsinaista pääväriä. Sitä paitsi se muuten, no joo, pääväri. Joka tapauksessa. Niin mä oon jättänyt sen aina yhtä aikaisemmin, eli se tehdään sitten tällä näin sitten niin kuin se. Onpas muuten vaikea liikuttaa sormea, kun katsoo kamerasta. Sohia ihan johonkin muualle, kun mä näen. Niin se kulkee tuo nurjalapuolella sitten tuolla lailla. Joka kierroksella, riippuen vähän mikä väri on. Ja toki tämän voi tehdä 3-värisenä, mutta niin kuin te olette varmaan huomannut, niin mulle ei tämmöinen yksinkertainen välttämättä riitä. Mulla taitaa olla 5 väriä. Eli mä oon niistä ottanut sit 1 värin, joka kulkee kaikissa toistoissa mukana. Et muuten sitten noi värit saattaa vaihtua. Mut 1 on semmoinen, mikä kulkee, että se vähän niin kuin sitoo nämä kaikki kuviokerrokset toisiinsa. Et 3 värillähän se on tietenkin helppo. Eli tämmöstä ajattelin tässä. Multa puuttuu tuosta keittiöstä vielä mattoja. Mulla kun on toi ikkuna tuonne mevelle, niin ajattelin, että siihen toi sininen voisi sopia sitten semmoiseksi sitovaksi väriksi. Mut tämmöstä. Sori, tää nyt tuli tällainen käsivaraisesti, koska täytyy laittaa tää puhelin laturiin ja lähteä ulkoilee. Mut joo, mennään näillä. Mä joka kuviokierroksella sitten näytän
aina pätkän, että mitä tehdään. Tässä olisi niin kuin tää. Se on työn ilo. Mä kyllä sanoin, että mä en mattoa enää tee, mutta kun nyt jäi ja yksi paikka vielä vähän mattoa kaipaa, niin kai ne tarvitsee pois käyttää. Mutta se on päivän jatkoa. Se on moi moi.